Ota käsi pois, älä. Mä kuvaan sit koko ajan. No niin, ai vittu, nyt sattuu, jumalauta. Ai saatana! Ai vittu, huh. Miksi te teette tommosta? Aikoinin se. Tulee semmonen Vedä toinen. Kyllä se nippaa vittu. Vedä toinen. Vittu. Miksi te teette tommosta, jos te huudatte ihan saatana? Oho. Oppa silmät kiinni, koska muuten se sattuu. Ja se, Ai vittu, huhu, nyt, ai vittu, mä en pysty Nyt tsiikaan. ampuu! Ai vittu! Ei vittu! Hei, Ei oikeesti joku vittu. naapuri kuulee noit huskahuudot vittu. Niin mulle täältä jotain kahdelta. Vittu veti nenän päähän. Sehän vetänyt. Se vähän heilaa. Heilaa. Vittu nuija vittu. Ai saatana. Ai vittu, huhu. Sorke. Ei ollut tarkoitus. Pistä silmät kiinni. Nenää. Ei kaveri, sorry. Ai vittu. Sorry. Ai vittu. Muutenkin kun on tommonen maailman pienin nenä. Vittu voi kuvitella. Vähän nippasee. Onkohan se suhtees muuten jotenkin, et nenän koko. Jos on iso, niin sattuu enemmän. Valossahan se syy. Vittu, pidä kiinni siitä, sit tippuu niin vasta. Mä vedät ton lukkuun sen läpi. Toi muuten varmaan jäis semmonen vittu, tämmönen samanlainen pahkuna kuin mulla on tää. Varmaan muuten jäis kokeilla. Mulla oli semmonen näin. Toi muuten sattuu kompus perseessä. Oi vittu se sattuu. Koska tää lukkuun vittu kokea. Siellä hyvä jälki vittu. Ihan sairaan siisti vittu. Nuohan tosta ihan vittu selkeä. Joo, vittu ihan jälki. punainen Ihan vittu. punainen vittu. Jätkä otti lävärit vittu. Jätkä otti lävistyksen vittu. Mä perustan Näitä liikkeen Flemarille vittu. Kyllä niinku jäi ihan hyvä jälki. Joo, se Ja oli niinku tuli tommonen boltsi vittu. Ihan miehekäs vittu, mellevä. Mummus on meille.